Hei, tässä on Marja Ohisalon lyhyt henkilöesittely. Eli Marja Karoliina Ohisalo on suomalainen poliitikko ja myös tutkija. Hän liittyi Vihreiden jäseneksi vuonna 2008 ja poliitiuransa on kestänyt noin 15 vuotta. Hän nousi paikallistasolla. Hän aloitti paikallistasolla ja nousi siitä kansalliselle tasolle vuonna 2019, kun hänet valittiin kansanedustajaksi Helsingin vaalipiirissä. Ohisalo toimii Vihreiden puheenjohtajana vuosinaan 2019-2013. Hän siis viime vuonna päätti lopettaa puheenjohtajan roolinsa tehtävänsä, kun Vihreät koki kova tappio siinä vaaleissa, tai niin, että ne sai tosi vähän äänet, niin hän päätti sitten jättää tehtävänsä siinä. Hän on myös toiminut ympäristö- ja ilmastoministerinä, on vielä, eli vuosina 2022-2023. Hänet valittiin tänä vuonna Euroopan parlamentin jäsenenä, eli justinsa tuorea jäsene. Hän on toiminut siellä Euroopan parlamentin jäsenenä noin 1-2 kuukautta tästä näin. Hän on kuitenkin kokenut tappiota ennen kuin hän pääsi kansalliselle tasolle, kuten 2025, kun hän eduskuntavaalit jäänyt ihan pari äänestystä vailla päästä kansanedustajaksi. Marja Ohisalo kuuluu Vihreiden ryhmään. Hänen tehtävästä ei kyllä löytynyt semmoista tarkkaa, mutta poliitikona ja ympäristön ryhmän jäsenenä tai ministerinä hän toki toimii siinä roolissa, että puolustaa ympäristön ja ihmisoikeuksia ja haluaa edistää ilmaston ja niin ympäristön liittyvät oikeukset ja muut semmoiset. Joo, tässä oli tämä lyhyt esittely Marja Ohisalosta.